Jaha, se on päivä taas pitkällä. Kello huitelee tuolla jo 13 ja 30 minuutin kohilla piakkoin, eli puoli kahta. Puoli kahta näyttäneen Joensuun reissu heitetty ja tässä on jouluvalmistelu. Ja katsokaa mikä herkku hetki minulla täällä on. Tavan maitoa kun laittaneen, niin se on vähän tää kahvi tämmöstä tummaa ja makukin on vähän semmoista tummempaa, mutta tämmöisen valkoisen munkin kanssa, niin kyllä se valkostuu se makukin siinä seassa. Lidlin maitoa, se tosi loppuu kohta. Tänään oli jouluostoksia. Mä sain unirytmin kondikseen ja minä olen tähän aikaan jo hereillä ja melkein niinku päiväunia vaille valmiina. Elikkä olen kyllä iloinen siitä, että kerrankin ollaan päiväelämässä ihan niin kuin normaalisti. No mä en tiedä. Saa nyt nähdä miten pitkään tää taas kestää. Se ei tarvii olla kuin yksi semmonen ylityöyö, että menee joku homma, mitä haluaa tehdä, niin sitä tekee joskus aamulle. Ja sitten aamulla ei sitä oikein millään jaksas nousta. Sitä nukkuu parisen tuntia pidempään. Siitä se lähtee menemään. Se ei tarvii kuin kaksi tuntia. Itse hillitys ja kuri on aika kova sana, niin kuin sanotaan. Eihän siinä nyt mitään, jos semmoista löytyisi. Täällä on Lidlin lihapiirakoita. Mä oon ihastunut näihin. Toivottavasti mä en lihoa kauheasti. Sitten on no donetsit. Näitähän mä oon pakko aina ostaa, kun käy Joensuussa. Täällä on nyt jouluevästä. Elikkä olutta. Olutta pitää olla aina. Tosi jouluna sitä ei juoda, koska jouluna on lähetys, mutta sitten joulupäivänä juodaan olutta. Sitten on uunimakkaraa, voidaan uunissa. Tossa on Masan joulukinkut, tuommoista leikkelettä. Sitten on sikanauta, jauhelihaa. Se on reilu. Tää on Lidlin tuotteita. Tehdään tollanen laatikko. Tossa on aikaisempi makaronilaatikko, se on vanhaksi mennyt tosi jo. Sitten riittää pariksi päiväksi. Tuossa juustoa 2, vähän olisiko 1,5 kiloa. Mä ostin uutta tää testiin, tää tämmöstä Pohjolan juusto. Pohjolan juustolla Hermanni kotimainen. Glögiä, jogurttia, maitoa, 5 litraa. Punaista maitoa tehdään sitten joulupuuro jouluaattona. Ja sellaista, siinä on Masan jouluevät. Sitten tietysti leipää pakkasessa ja pakasta pizzaa ja tällaisia. Ja tossa on kakkua tossa ja karkkia ja kyllähän tässä kaikenlaista ja sitten unohtamatta noita limppareita, niitähän tossa on varmaan 12 litraa, olisiko tuo sitten Lidlin limppareita, että ai. Ja kissalle on myös evästä, unohtamatta miukua, mä ostin pari semmoista herkkuateriaa, mitkä on vähän kalliimpia, mutta nyt joulun kunniaksi sitten ostin yhden sellaisen peruspaketin, kun tolle pitää olla nykyään vanha kissa ei jaksa pureskella, se pitää olla toi vauvaruoka. Tai se varmaan nyt ei, kyllä se sitten kun hiiri tulee, niin kyllä se sitten kallo kaikki menee rikki ihan nätisti, mutta se on vaan toi hampaiden säästely pahan päivän varalle, että sitten kun tulee tila, niin sitten on varapurra ilmeisesti. No just tuli kaupungista, että olen paikalla. No niin, täällä on donitsia ja kahvia on jos juot niin. Joo, selvä homma. No niin. Joo, selvä hei. Vaikka vähissä on rahat, mutta kyllä me silti vieraalle aina parasta tarjotaan, että donitsi menee nyt sitten sinne, täytyy äkkiä toi toinen syödä, että se ei katoa mihinkään muualle omille teille, niin niin, mistäs mä nyt olin puhumassa kissasta, niin on miukullakin jouluevästä, on kyllä ihan kerrakseen ja muita. Harmi, kun tää on tää vanha kamera, tässä on tää kuvausaika, mä totuin siihen, että puhelimellakin sillä sai pölyttää vaikka 1,5 tuntia
periaatteessa ihan tosta noin vaan. Tanti mennä vaan kaikkea paskaa tulemaan, mutta näissä joutuu kertoa nyt asiaa näissä lyhkäisissä pätkissä, koska tai kyllähän sen saa niin aloitettu alusta, mutta sitten joutuu taas editti hommaa ja sitten siinä menee aikaa taas sen takia. En tiedä. Oi oi. Kauhea riippuvuus tai sokeri. Riippuvuus tai sokeri kyllä ei passois kyllä syö. On kahvia. Kahvissa sokeria tässä muunkissa jaetis missä. Mutta niin se vaan on. Koukuttavaa ainetta. Sokeririippuvuus. En tiedä joo miten. En tiedä. Se on melkein sama mitä tossa kahvissa. Mä haluan että se olisi makeempaa. Tai niinku että se ei oo semmoista. Kun jostain syystä tuo Mokkamaster tekee aika huonomman kuin sitä kahvia nykyään, mä en tiedä minkä takia. Toinen keitin tekee aina hyvää kahvia. Tuolla tulee vähän semmoista kitkerää aina siitä, vaikka sitä kuinka laittaisi vähän sen. Ja mä en tiedä, onko se niin vanha vai onko se niin paskane. Musta tuntuu, että se on niin paskane. Tuolla on sisältä, että se pitäisi oikeasti purkaa toi keitin palasiksi ja pestä. Ja näin, niin sit se saattais taas toimii huoltaa. Se on pari vuotta taas ollut. Siis onhan toi 10 vuotta vanha, mitä 15 vuotta vanha tuo keijin, että. Mutta niin se vaan kestää, että. Niin, ei tarvis pelkästään sokeria tavanomaisesti olla, vaan saisi olla nyt pelkkä makeutus, niin riittäs. Tossa, että. Että semmoista. Semmoista. Mitäs muuta? Tänään totesin itse ikävän yllätyksen. Toivottavasti se nyt ei ole pitkäaikainen yllätys. Oikeastaan en mä nyt tiedä. Mä oon siinä vielä vähän aikaa. Meniks tässä melkein niinku päivä piloille? Ei nyt ehkä välttämättä, mutta kyllä muuta harmittaa suuresti nimittäin tuolla. Hauskiksi oli lukittu taas jälleen kerran. Saa nähdä miten pitkään lukot on. Että mä oon ihan rehellisesti voin myöntää, että mä oon käynyt dyykkaamassa ja oon ollut asiallisesti ja aina on. Viime kerrallakin mä oikein katoin, että paikat jäi kondikseen ja näin. Mutta ei voi tietää aina. Toi oli kyllä nyt vähän tommonen ikävä juttu tälle päivälle. Mä niin odotin, että olisi joku kiva löytö löytynyt tälle joulualla, mutta ei ollut kuin kaksi lukkoa ja ketju. Siis se on vähän huonompi homma, kun ei kehtää enää murtautuukaan. Joo, mutta kaveri peruuttaa pihan pakulle ja jatketaan näillä meiningillä. Ei muuta kuin hyvää joulua kaikille ja tulkaa lauantaina kuuntelemaan radiolähetystä.